niin, tässä on Bobby. Ja Bobby on tässä niin toisen poikakoiran kanssa. Elikkä Romero, jota hän ei tuntenut. Me laitettiin heidät just vasta yhteen tähän juoksuaitaukseen. Ja näyttää, että menee oikein hyvin. Kohta me viedään Bobby tonne muiden koirien kanssa vielä juoksenteleen meidän parkkipaikalle. Elikkä Bobby on hyvin sosiaalinen ja energinen. Ihan niin kuin ton ikäisen koiran pitää ollakin. Eikö niin? Bobby! Bobby! Ai, mitä que bebé? ¿Has visto que bebé hay ahí? ¿Has visto que bebé? Sí. Noin. Hyvin menee Bobby, siis poikakoirienkin kanssa.